Alrighty, eli Original Cast episode 21, mitä muutamimmin. Ja tänään meillä on Tuomo Korhonen, as known as The Möykky. Tervetuloa. Kiitos. Hei, kuinka monta kertaa me ollaan nähty? Mä muistan, että mä oon kerran sut nähnyt Powerfit Vantaalla. Mut siis me ei edes puhuttu. Mä vaan tiesin, että sä olit joku möykky ja meiltä se oli YouTube-kuvauskin. Joo, mä en muistanut, sä olit tänä, mikä, Stabuluksen kanssa. Eikö se vetänyt? Joo, kyllä, joo muistan. Ja sitten sit silloin mä ainakin huomasin, Ana kävi teit moikkaamassa Kultsalla niillä eri kojuilla ja pisteillä. Joo. Sä olit sieltä Vatasen kanssa. Ja jengi kyseli mun perään, että miksi mä en tullut juttelemaan mitään tälleen. Ja mulle sillä hetkellä, mä olin just jättänyt vähän aikaa chatit pois. Ja mulla oli niin hirveä epävarmuus omasta kehon kuvasta, että mä en halunnut kenenkään niin kuin, tiedätkö, tällaisen podiskeinen tyypin lähellä käytännössä olla, koska mulla oli niin hirveä epävarma olo. Okei, no tosta päästäänkin, me tullaan palaamaan tohon aiheeseen myöhemmin, mutta ei hypätä sinne vielä. Tuo on se nimittäin iso aihe, mistä ihmiset ei ehkä puhua avoimesti, ja nyt kun meillä on Tuomo, tai Möykkyjä Testo, tämähän on hyvä, kun Möykkyjä Testo, niin me on sellaisia ääliöitä, jotka sanoo kaiken vähän, niin kuin mitä ne sitten oikeasti on, niin ei tarvitse peitellä, voidaan tehdä sellaista aitoa materiaalia, mutta... Mutta mä just sanon sen äijästä, että äijä on silleen ollut hieno seuraa, miten sustakin on tullut semmoinen, että niin kuin sä sanot kaiken suoraan, niin käytännössä, niin kuin, että mikä aihe nyt siis onkaan, että sä et niinku silleen jää miettimään, kun mun mielestä niinku vähän liikaa, niinku, että Suomi on siitä perseestä maa, että niinku jengi miettii ihan liian paljon, niinku, että mitä kannattaa sanoa ääneen ja mitä ei kannata sanoa ääneen. Et... Joo, mullekin sanoi, kun mä joskus aloin, olemaan somessa esillä, ja siis kun mä tiedätkö sanoin, mitä nämä asiat on, tiedätkö, ja, niin mulle tosi ja. Moni sellainen bodyskenen henkilö tuli sanomaan, että Timo, kai sä ymmärrät, että sä voit tehdä ikinä mitään bisnestä täällä hommalla, jos sä puhut steroideista. Mä, jos verrataan nyt tällä hetkellä, niin nämä ihmiset, jotka varoitteli mua ja antoi mulle bisnesneuvoja, niin ne ei todellakaan ole mitenkään niin ole tässä skeneessä mitenkään hyvin tienaavia. Että se on jotenkin koomista niin, vaan, että mulle, niin. Mulla, et sä, Timo, sä oot ikin sama mitään sponsoreita ja tää ei tule toimimaan, jossa, et niitäkin tavallaan varmaan ärsytti se, en ei uskaltanut sanoa, ja mä tulin ja sanoin, mitä se on, että ne pelkästään joo. Omaa imagoa sitten, että kai se on joku se. Mutta ei, kyllä mä oon huomannut, no niin, ja kyllä mä oon huomannut niin kuin itteni kohdalla sen jälkeen, kyllähän mäkin tein tuolta aikanaan noita ääliöjuttuja, siis kaiken drunk posts, siis muut ihan, meni ihan överiksi niin kuin oikeasti. Tein kaiken maailman drunk posts, eli niin kuin kännissä mennään vessaan, ravintolan vessaan, ja sä poseerat, sä vedät flekut ja kaikki esille, ja pullistelet siellä niin kuin. Tein tällaisia tube-videoita. Ja nehän nousi ihan sikaviraaliksi, ja sit niistähän itse asiassa pakkis mikäkin heitti mulle jotain, että mitä, että sä oot joskus tehnyt vähän drank posea ja mitä move like jackeria ja kaikkea. Mä en ikään kuullutkaan tollaisesta, mutta oli ihan uusi. Joo, mutta siis ne oli niinku, silloin oli semmoinen sekoiluvaihe päällä ja tälleen näin, mutta kyllä niinku mulle tänä päivänä tosi moni on sanonut sitä, että arvostaa ihan sikana sitä, että kuinka suoraselkäisesti mä pystyn sanomaan asian kuin asian, miettimättä pätkääkään niin kuin oikeasti jonkun kansan mielipiteistä tai tälleen näin. Mm-hmm. Mä haluan heittää tuohon väliin nopeasti, kun puhutaan niin kuin ääliösomettamisesta. Ihmiset ei ehkä ymmärrä, miten some toimii. Niin kuin, ei suurin osa ihmistä ei oikeasti ymmärrä. Niin. Mutta mä selitän tämän sille ihmiselle, että jos mä teen hyvän sarjan 170 kilon vinopenkissä, niin se saa ihan hyvin kommentteja ja jengi ehkä tägäileekin tälleen. Mutta jos mä teen sen 170 kiloisen sarjan samaan aikaan, kun mulla on kannabisjointi suussa, mä pumppaan johonkin testosteronipitoiseen musan tahtiin, sitä menee boom, boom, ja siinä on kunnon meininki, mä vaan polta savusin samalla, niin se on kymmenkertainen se levikki. Ja huomio yhtä kuin valuuttaa tässä asiassa, niin jengi aina kysyy, että miksi polta tenkkiä, kun mä treenat silleen, en mä polta, mä vaan luon hauskan videon, joka herättää vitusti mielipiteitä ja jengi oikein vetää herneen nenäänkin siinä, joka on hyvä juttu. Sinne menee kiukuttaa ja kommentoimaan ja se leviää, koska saa kommentteja ja jengi jakelee ja mitä toi vitu Timo vetää huumepäissä tuolla treenaa. Se on niin kuin
se on rahaa mulle. Ja ihmiset ei ymmärrä sitä, ja ne auttaa mua sinne rahan saamisessa kommentoimalla ja reagoimalla siihen niin videoon. Että tätä on some. Niin, niin, mä muistan, kun mä katsoin tuon Elviksestä kertovan sen leffan, mikä tuli vähän aikaa sitten, niin siinä oli hyvä, kun se sen manageri alkoi näytti Elvikselle, että me laitetaan nyt tällaisia pinssejä myyntiin, missä lukee, että mä vihaan Elvistä. Sitten moni oli silleen, että minkä helvetin takia tällaisia laitetaan niin kuin myyntiin. Että sanoi, että niin kuin vihakin myy, tai siis silleen niin, että sähän on tyhmä, jos sä ostat tuollaisen pinssin, koska sä tuet sitä. Sä fanitat vähän niin kuin salaa sitä periaatteessa, vaikka sä mukaan inhoot sitä. Niin, se toi, niin toi, on hyvä, toi on hyvä, että teet molempia pinssejä, I love Elvis and I hate Elvis. Sitten sulla on kaikki osat, jos et sä tykkää siitä, Esra, mulla on silti sulle tuote, osta silti se, mutta sä on niin kuin niin, viisas. Niin. Fucking genius. Toi on hito hyvä, että palvelee molempia sitten. Mutta hei, palataan aluksi ihan tuomaan vähän sen sillä lailla taakkepäin, että kaikki ei tiedä, kuka on, ja itse asiassa mäkään en hirveän hyvin sua tunne, tai juuri ollenkaan, niin kuka on Tuomo Korhonen? Mistä sä tuut? Ja miten sä oot päättynyt treenaamaan? Mä aina haluan kysyä tämän saman jutun, että oot sä miettinyt sitä, mikä sai sut siihen, että sä ajattelet, että nämä lihakset on nyt se juttu. Mun pitää olla nämä lihakset, mun pitää olla vahvan näköinen, mä voin poseraa siellä baarin vessassa tai missä ikin poseras lavalla tai salilla. Et miksi sulla on tullut ajatus maahan, tämän päähän se ajatus, että sä haluut olla lihaksikas vahva ja missä tämä kaikki lähti niin käyntiin? Mä veikkaan, että mun esikuva on alun perin ollut niin kuin mun faija jokseenkin. Mun faijahan ei käynyt missään puntilla, mutta se oli vahva. Nosteli tukkeja ja sun muita. Ja sitten sit se treenasi, teki peruskotitreeniä. Ja sitten kun mä bunkkasin mutsilla, kun mutsi ja faija erosi, kun mä olin ihan niin kuin alle vuoden ikäinen, niin mutsi kun meni sitten naimisiin uuden miehen kanssa, niin se mies, eli mun faijapuoli, niin se harrasti voimannostoa. Ja itse asiassa harrastaa vieläkin, että se on niin kuin veteraanien SM-mestaruuksia voittanut niin kuin MAVE-kilpailuissa ja tälleen näin. Niin siitä ehkä tuli jollain lailla mulle semmoinen vähän jonkinasteinen esikuva. Ja sitten kun se, sen kanssa me katsottiin, mä olin tyyliin joku, olisiko 5-6 vanha ollut, kun mä näin ensimmäisiä kertoi maailman vahvin mies kisoja. Ja se oli semmoinen, mikä niinku, mistä mä kiinnostuin ihan sikana. Mutta mitä niinku kehonrakennukseen ylipäänsä tulee, että miten mä ajauduin kehonrakennuksen pariin, niin se ehkä tulee sieltä jollain määrin, ehkä sieltä kehon vääristyneestä kuvasta siinä määrin, että mulla oli ensimmäisenä, kun mä dikkasin Bruce Leesta, mä tykkäsin siitä ihan sikana, niin mä halusin niinku saada samanlaisen kropan kuin Bruce Lee. Sitten kun mä sain sen kropan, niin sitten mulla oli, että ei, mä haluan olla kuin Van Damme. Mä haluan olla kuin tää, mä haluan olla kuin toi. Mä en löytänyt sitä oikeasti sitä omaa minääni. Että mä vasta löysin sen oman minäni käytännössä 30-vuotiaana. Mä tajusin oikeasti, että minkä takia mun tarvitsee olla kukaan muu, kuin mä voin olla minä. Että minkä takia mun pitää yrittää koko ajan itsestäni mukaan rakentaa jotain toista ihmistä, kun en mä ole se ihminen. Mistä huudelta mä tuun, niin mä Korson kasvatti. Vantaa Korsossa kasvanut. Niin kuin, Minkä ikäisessä menit sitten salille treenaille? Salille mä menin treenaamaan 16-vuotiaana. Mun kaveri käytännössä raahas mut väkisin. Ja mä en olisi ikinä edes uskonut siitä kaverista, että se olisi salille edes koskaan mennyt. Koska se ei näyttänyt yhtään siltä, että se ikinä olisi treenannutkaan. Sori kaverille, jos katsoo tätä videoa. sille tielle sitten jäin, ja sitten mä välillä kävin, mä aloitin Tikkurilla, Vantaa Tikkurilla on tuolla, mikä toi uimahallilla, siihen aikaan se oli semmoisessa bunkkerissa. Mä aloitin siellä, ja sitten se oli niin jumalattoman kuuma treenaa sun muuta, vaikka se oli hyvä sali, niin mä vaihdoin sitten siihen vieressä olevaan urheilutaloon. Ja siinä mä reinasin pitkään. Mä reinasin faijapuolenkin kai. Ja faijapuoli antoi mulle tipsejä kaikkea penkkipunnerukseen, kyykkyyn, mave. Se oli kaikki veteraani treenaamassa. Ja se oli oikeasti se oli niinku hyvä mesta siinä määrin. Että siellä oppi oikeasti sen. Ja kuulostaa sitten siltä, että sä oot hyvän beissen. Että just ne pääpointit, ne ison moninivelliikkeet tuli heti joku fiksumpia kohjeesta. Hyvä. Joo. Mutta ainahan mulla on ollut niinku treenaamisessakin se oma tahto, että mä muistan, kun faijapuolikin joutui tulla
yhden kerran me oltiin reenaamassa kimpassa, ja se sanoi, että hän lähtee nyt suihkuun, että yritä tehdä treenissä loppuun. Ja silloin alkoi, se alkoi jo hermoilla niin kuin autossa, sille, että se oli mennyt jo autoon, että missä hemmetissä mä oon. Ja sitten mä en muista, tuliko se vielä si ovel käymään, että alahan nyt niin kuin ihan oikeasti tulla, että eikö se reeni riitä. Niin kuin, Faijapuoli kyllä katsoi silleen aina jotenkin mun perään noissa treenijutuissa, että mä muistan, kun mä mutsillakin treenasin, kun mä olin mun pikkuproidei vahtimassa mun äidin luona, kun mä muutin vanhempana faijalle. Mä olin katsomassa pikkuproidei, mä aloin kesken lyötä treenaa siellä niin kuin mutsilla. Kun mulla oli se treenaaminen, oli se mun juttu. Mulla oli pakko, mulla oli tietyt kellaajat, milloin mä treenaan. Mä olin treenaa yöllä, niin faijapuoli nukkui, mutsi asui semmoisessa kolmikerroksessa omakotitalossa, niin faijapuoli nukkui siellä ihan alhaalla, vähän niin kuin pommari semmoisessa mestassa. Se kuului sinne asti, niin kuin se mun kaikki töminä ja kaikki, niin se tuli ylös ja se sanoi, että nyt jumalauta nukkumaan niin kuin ihan oikeasti. Mulla tuli vaan nopeasti mieleen, mä olin Amerikassa vaihto-oppilaana, mä olin 16-17 ja mä sain jostain päähäni idea, että mä haluan treenata koko yön. Mä treenasin koko kehon. Mä tein niinku, mulla oli perus niinku treeniohjelma, jonka mä olin jostain Muscle & Fitness-lehdestä lukenut. Sitten mä mietin, että jos mä teen tämän koko viikon reenin niinku vaan putkeen. Ja mä vaan menin sinne, meillä oli se niinku oma sali niinku meidän kirkossa, missä kävin. Niin mä menin sinne, mä pakkasin vaan ruokaa, mä kirjaimellisesti treenasin 12 tuntia. Ja mä en voisi ikinä kuvitellakaan nykyään, miten mä voisin mennä nyt salille. Treena 12 tuntia. Miten mä sen tein? Mä treenasin, mä tein sen mun koko viikon ohjelma, tein kaikki ne liikkeet, kaikki ne sarjat, ja söin siinä samaan aikaan, ja pidin tauon ja jatkoin treenasin. Mä en tajua, mitä mä ikinä pystyn sen tehdä. Eikä se tuntunut pahalta edes. Niin kuin, kai mä treenasin niin löysästi tai jotain, mutta kyllä sitä nuorena jotenkin niin kuin, ihan idiotismi asioita kanssa tehdä tuon treenaamisen kanssa. Kaikki on, mulla niin tehtiin, tiedätkö sä? Niin, ja sitten kun sitä ei tajun, niin mäkin oikeasti mietin tuossa, no, että miten helvetti mä oon ollut niin pakkoa. Siis mulla tuli ylikunto joskus aikana, kun mä treenasin niin sairaita treenejä. Siis niissä ei ollut mitään päätä eikä häntä. Kun mä olin salille päässyt, niin sit mun piti lähteä fillaroimaan. Mä olin kattonut just jonkun dokkari jostain aktiiviliikkujasta, ihan hemmetin isokokoisesta semmoisesta kehonrakentajasta, joka kävi salilla, sit se ajoi kuntopyörää, sit se vielä kävi fillaroimassa päivän aikana lenkillä, sit mä olin, että mäkin pystyn tohon noin, että munkin täytyy tyyliin pystyä, että jos toi on noin iso, niin mustakin tulee noin iso, ja sit siis mulla oli oikeasti niin kuin armeijassakin, niin siis ne oli ihan sairaat, mulla oli, saattoi olla 3-4 tuntia reenaa salilla, missä ei ollut mitään järkeä. Mulla oli niin käytännössä välipalat ja kaikki messissä siellä, niin, ja mä vaan reenasin. Mä käytin kaiken vapaa-ajan, ja jotkut kysyi mua aina sodeen, niin mä olin silleen, että en mä kerkeä, mulla on reenit, ei kerkeä. Lähdettiin Intissäkin, kun me lähdettiin leirille, niin mulla oli omat prodet messissä siellä, niin, ja mä varmistin, kun meillä oli semmoinen yhteysauto, mikä ottaa niin kuin vastaa taivaalta, jos jotain pommikoneita tulee tai tälleen. Niin siihen laitettiin diisseli, niin meillä oli diisselikanisterit siellä mukana. Mä sanoin, että onko diisselikanistereissa oikeasti, onko ne täynnä? Kato, että pystyi reenaamaan niillä. Kato, sai niistä painot. Mä olin armeijassa, mä olin fiksu. Mä ajattelin, että okei, mä pääsen reenaamaan armeijassa, mutta se ongelma on ruokaa. Mitä mä saan ruokaa? Mä ajattelin, että helvetti, täällä on ruoan laittajia, pakkohan joku laittaa ruokaa. Mä menen ruoalle, että eikö mä muista, että tuli spade, tietsä, ja sitten me ollaan siellä, tietsä, sillä, että okei, meillä on jauhelihasoppaa, okei, odotetaan punajoukkoa, että kaikki jauhelia laitetaan se meidän ruokaa, niin meillä on enemmän proteiinia siellä, ja mehän saatiin sinne meidän ruoka-autoa, kyllättiin kato levypainot ja käsipainot sinne messiin, ja se oli helppoa, vaan sitten sai syödä vitun paljon safkaa, että ei tarvinnut vitu tetsää metässä, ja teki vaan soppaa ja söi, niin se oli ihan hyvä vettä. Sehän on niin kuin Intihän on niin kuin oikeasti spadeille ja sitten kuskeille, niin se on oikeasti niin lepposta ja helppoa, niin kuin, että ne pystyy olla tosi silleen rennosti ja tälleen näet. Sehän sai aika hyvin vihaajia armeijassa, kun mä olin ollut Amerikassa vaihto-oppilaana, niin mä olin vuoden vanhempi kuin muut, ja mä olin ainut, jolla oli kakkosvaihe ajokortti suoritettu. Ja ne antoi mulle sitten sen ajoluvan, että hei, aja sä Timo pakuun, kun sulla ei ajokokemusta.
No vittu, sit kun mä oon se kuski, niin mä oon se, aah, mun pitää hakea joku paketti tuolta. Mä sanoin, no vittu, tuossa on mäkkäri käydä Drivenin kautta. Ja sit sä tulet sinne sulle leireille, vaan mustutat juustohampareet sieltä taskasta, vaan kato äijät, miten menee. Kyllä siellä vittu, sä voit kuvitella, kuinka kärkkäisi jengi on siinä vaiheessa, kun toinen tulee vittu juustohampareen kanssa. No mutta, joo, kyllä. Se, kyllä. Siinä pelattiin aina niitä kortteja, mitä oli. Missä niin, sä kävit armeijan muuten? No mä kävin Hyrylään ilmatorjuntarykmentissä. Okei. Itse oli Santahaminassa. No. Kaarti jääkäri. Joo. Joo, mä olin viimeistä, niinku jaostoksi, oli jaostoksi, että sanotaan tästä ryhmää, mitä siellä niinku kerkesi sinä vuonna enää käymään. Että sehän sitten mun mielestä suljettiin sen jälkeen. Mä kävin 2006 niinku armeija ja mä olin niinku viestikomppaniassa ihan perustykäri. Että mä olisin halunnut lähteä niinku, reserviläisen niinku tohon skapparikoulutukseen, ja mä oon hakenutkin niihin varmaan 2 kertaa, mutta ei niinku ole natsannut. Ja nyt mä ajattelin, että mä ehkä haen, jos ensi vuoden puolella on haku päällä, niin mä haen sinne. Koska okay. Olisi se niin, kyllä mua niin kuin kiinnostaa se silleen, mä dikkasin armeijan jutuista, mä tykkäsin siitä kaikista, en mä tetsaamisista ja hiihtämisistä ja näistä tykännyt, mutta leirit oli sellaisia, mistä mä tykkäsin, niin kuin. Alkuun mä vihasin niitä, mutta sitten loppujen lopuksi mä olin tykkään niistä. Jos mulla ei olisi ollut bodaamista, niin mä olisin ehkä tykännyt sieltä olla, mutta mulla oli koko ajan se, että kun mulla oli jo silloin ajatuksena, mä haluan mennä kisaamaan ja tää, tiedätkö, niin mä mietin vaan, this is a fucking waste of time, tiedätkö, mä olin vaan sille, että ei vittu, kun tää vaan hidastaa tätä mun unelmaa tavallaan. Kyllä. Miten sitten, sä aloit treenaamaan, sähän oot kisannut, eikö niin? Joo, 2016 mä kävin ne kisat, mun piti tehdä 2018, piti tehdä sit comebacki, mut sit siinä tuli kaikki avioerot sun muut silloin, niin silloin oli niin paljon liikaa kaikkea, että ei mun pää olisi pysynyt kasassa siinä dietin aikana, sen mä tiedän. Sitten mä juttelin monien muittenkin niinku tuttujen, ketkä on kilpailu ja kaikkea, niin sitten älä lähde missään nimessä nyt niin kuin kisaamaan. Et nyt oikeasti pääkoppa kuntoon ja kaikki muut asiat kuntoon. Sitten mua ärsyttää sen jälkeen, että kun oli hyvässä kasvussa, niin sitten tuli se jostain syystä se, että ehkä mä menen breikille, ja sitten loppujen lopuksi oli silleen niin kuin myrkyistä, että sitten mä lopetan ne. Sitten siellä oli omat vääntönsä siellä saralla, ja nyt te niin kuin käytännössä möykky is back niin kuin ihan omana ittenään kirjaimellisesti, että mä oon päättänyt sen, että tänä päivänä niin kuin, mä en anna enää kenenkään ihmisen vaikuttaa mun niin kuin, päätöksen tekoihin tai tälleen näin, että on mulla myrkyt päällä tai ei, koska se on fakta, ne myrkyt ei sua muuta, vaan ne voimistaa ja tuo esille sun oman persoonas voimakkaammin. Tai ainakin joitain persoonallisuuden osapiirteitä. Niin, elikkä jos sä oot hauska, niin ei se tee sun vitsejäs paremmaksi, mutta jos sä oot kyrpä, niin susta tulee ihan tässä kusipää. Niin, mulla taas on se, että mä oon nymfo, ja sitten kun tulee kuuri, niin mulla on aina sen seksuaalisuuden kanssa sitten niin ongelmia tavallaan. Tai ei, mutta sillä niin kuin, että se on se mun niin kuin, tavallaan heikkous. Mä en ole yhtään aggressiivinen päinvastoin, musta tulee rauhallisempi yleensä, kun mä on kuurittaa. Mutta toi on tosi hyvin sanottu. Niin. Niin kuin, että toi ihmisten pitäisi olla tietoinen siitä. No toikin oli aikana mulle sanoton. Paras toi ystävä, likkafrendi, niin se sanoi mulle, niin kuin, mikä on, mitä mä sanon, niin kuin bro sissiksi, niin kuin, kun sanotaan bro, brother, niin se on niin kuin bro sister, niin hän sanoi mulle silloin, että kun näki sen niin kuin mun kipinä ja polttan, että mä haluan takaisin niin kuin kilpailemaan ja tälleen näin. Niin se sanoi, että Tuomo, miksi sä et vaan ota settejä päälle ihan oikeasti, kun ei ne muuta sua ihmisenä. Että niin kuin, kun sä tiedostat vaan sen sun oman persoonas käytännössä ja niin kuin tälleen näin. Ja kun mä olin seurannut itteni, tiedätkö, silleen ilman settejä niin kuin varmaan 1,5 vuotta, mä olin oppinut ymmärtää itteni. Ja sit kun tuli uudet erot ja tälleen näin, niin mä opin niin kuin elää itteni kanssa vielä, niin kuin, että musta kasvoi voimakkaampi ja vahvempi persoona. Ja sen jälkeen, kun mä otin setit päälle, niin musta tuntui, että mulla oli vielä parempi niin kuin fiilis ja hyvä fiilis.
Tietenkin toki riippuu, mitä siihen, niin kuin, mitä iskee itseensä, niin se vaikuttaa. Että onhan toi niin kuin, treenihän, niin sehän nyt on oikeasti se tie helvettiin kirjaimellisesti. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo. Hyvä esimerkki. Testo Timo kokeili trembolonea, niin ei mennyt kuin 2 viikkoa, niin mä panin mun tyttöystävän frendiin. Se oli silleen, että se nymfos lähti ihan lapasesta. Siinä on hetken päästä, kun miettii, mitä vittua mä just tein. Niin sillä, että se lähtee ihan... Että se, ja mä edes, en mä aatunut, en mä niin osannut osoittaa sormella sitä silloin. Mutta Niin. Siinä hämärtyy jollain, juu. Se hämärtää jollain tavalla. Ja ihmisen oma ego vähän niin kuin haluaa sanoa, että kyllä ei tämä nyt muun vaikuta. Niin kuin, se vähän niin kuin haluaa laittaa vastaan, ei halua myöntää tavallaan. Että... Joo, ja sitten kun tiedät, sit siinä kohti, kun sä oot lopettamassa treeniä, niin sun mieli alkaa vastustaa sen treenin lopettamista, koska sulla alkaa tulla silleen, että ei helvetti, jos mä nyt lopetan tämän, niin onkohan mä sitten enää se... testosteroni täynnä oleva kaveri, millä oikeasti, mikä uskaltaa sanoa kaikesta suoraan ja tälleen näin. Tämä kumminkin luo vähän tällaista itsevarmuutta ja tälleen näin. Mutta en mä tiedä. Mun oma mielipide treneistä, niin kaikkein kovin treeni, mitä mä oon oikeasti itse käytin tuossa hiljattain, minkä mä lopetin varmaan jo joku 1,5 kuukautta sitten tai jotain, niin parapolani. Mun lempari on. Siis se on niinku, se on se vei niin oikeesti niin helvetin oikeesti mielen syövereihin niinku kaikkea. Se meni niinku, siis se oli pahin sulla vai? Se oli pahin mulla. Se oli mulla on se ollut kaikista tasasin. Et parabola on se, mistä mä niinku tykkään, koska mä sen pystyn niinku pitää tasasena. Mulla on parabolinissa se, että mun yöunet muuttuu ihan uskomattoman realistisiksi. Se on niinku fakta. Okay. Niinku, ja sit se on, ne on tosi aggressiivisia, se on aina mä iskin jotain pataa sen, tiedät, se, niinku, se on joka kerta sitä samaa, tai sit se on panemista, mutta se on joko panemista tai joku turpaan vetämistä, se on tosi realistista. Se on ainut melkein sivar mulla parabolinissa. Muuten mä pysyn niinku päivältä tosi tasaisena, mutta jos tulee joku ase, enantaati, tai puhumattakaan, mikä on se nopea, se supernopea se treeni, ota. Treeni, methyltreeni. En mä tiedä, että kokeillut sitä, mutta se on vittu. Ei vittu, se on ihan sairas. Siis voimailuaikoina joskus niitä käytettiin, että se laitettiin tuntia ennen nostopäivää. Niin, tai sehän on sattuu, kun vietti joku huume, tiedätkö, tyyli, että se on ihan... Vietti vaan, että ei voi olla hyvää, tiedätkö. Että, niin kuin, että, tiedätkö, kun puhutaan aina sitä, että poltaa kynttilää molemmista päistä, niin se methyltreeni oli silleen, että tuntui, että joku ottaa semmoisen liekin heittimen ja keskeltä sitä kynttilää vielä, tiedätkö, niin kuin, niin. Se on oikein sillä tavalla, niin kuin, se oli kyllä sellaista vitun syöpää, että se oli kyllä jäätettävä. No mun pahin treenikokemus niin kuin oikeasti on, kun mä sain ison erän itselleni, ase. Ja se oli vielä vanhaksi mennyt tämä ase, mutta se ei ollut niin vanhaa, että sitä ei pystynyt käyttää. Mä sain sitä niin edullisesti, niin mä ostin sitä iso erä. Ja et siis ostanut vaan teoreettisesti joku toisen sulle ja sun kotiin. No mut kumminkin. Niin mun pahin, mä sain jonkinasteisen paniikkikohtauksen sen aikana. Ja mä olin niinku nukahtanut. Siihen aikaa pyöri yhden mimmin kanssa ja mä olin sitten niin kuin nukahtanut tuonne niin kuin mun sängylle. Se oli vessassa just sillä hetkellä. Sitten se tulee vessasta, niin se vaan näkee, kun meikäläinen niin kuin mun jalat vispaa ja mä oon tälleen näin siellä niin kuin sängyllä. Ja sitten tulee herättää mua, että mikä sulla on? Sitten mä sanoin, että ei mitään muuta, että jos sä et olisi mua herättänyt, niin mä olisin varmaan niin kuin tukehtunut kuoliaksi. Sitten musta tuntui, että joku kuristi mua. Mä sain tommosen ihan niin kuin... Oho. Mulla tuli pari kertaa illallakin noita niin kuin, ton tyyppisiä kohtauksia. Ja, siis se on yksi hirveämpiä kanssa ollut semmoisia, että se kiristi niin jumalattomasti pinnaa mulla se ase. Kyllä mä sanon, että triple treeni on ollut ehkä kaikkein paras, mitä mä oon itse kokeillut. Ja. Se on ollut mulla semmoinen, mutta siis musta tulee semmoinen ihan hirveä panopuu oikeasti sen jälkeen, niin kun, että mä oon oikeasti, siis se on, lipido nousee ihan jonnekin vääräisi leveleille. Joo, mä en itse tykkää asiasta ja mä sanon sen tähän vielä loppuun, siis että mun mielestä trembolone on vähän silleen 6 weeks out,
että ihmiset, jotka älkää nyt innostuko, että joo, noikin vetää treeniä mekin, että me ollaan idiootteja, me ollaan ammattilaisidiootteja, don't do what we do. Mä sanoin, että treeni sopii 6 viikkoa ennen kisoja. Mä sanoin se, että hei, jos mulla olisi kisadiettilä, niin mä sanoisin, 6 viikkoa ennen laita sitä aseen vähän sen, se tekee sun kunnosta ihan erinäköisen, ja se antaa energiaa sulle jatkaa sen. Siksi viikko sä ei kuitenkaan paineta yhtään, niin se libido nousu ei haittaa muutenkaan, kun ei sitä siinä vaiheessa enää ole. Niin kuin että, mutta me ollaan sellaisia ääliöitä, että Tuomo on varmaan samaa mieltä, että me ollaan varmaan niin kuin kaikki mahdolliset, me ollaan tässä vaiheessa käyty läpi. Ihan sama, mikä koktaili, niin jo, et jos joku kysyy multa, että Timo, mitä kaikkea sä oot kokeillut päihteitä, niin se olisi helpompi vaan nimenne muutama, mihin ei ole koskenut, niin kuin no heroinia. Kyllä mä muistan, sen, kun mä Anankaan keskustelin, kun se oli käynyt sun haastattelussa silloin ja tälleen, näin niin kuin kävi reenaamassa sun kanssa ja tolleen noin, se kertoi susta, niin sitten se oli vaan, että ei vittu, mitä toi Testo Timokin vetää, niin kuin kertoi niin mulle niitä, vähän niitä määriä sun muita, niin mä ajattelin, jumalauta. Mutta siis mulla on ollut ongelma, on se ihan sama, on se ruoka, on se sitten niinku, sit kun mä innostun, niin on se sitten ruoka, on se lisäravinteet, on se hormonit, mulla on jotenkin ollut aina se ongelma, että ennemmin överit kuin vajarit. Niinku. Sitten vaan virheistä oppinut. Mulla oli se, että silloin kun mä olin Karliton kanssa, tein yhteistyötä, mä opin tosi paljon, siis kuureista, siis ihan vitusti. Se oikeasti sanoi, että Timo, tälleen se näytti. Sitten se näytti Roli Winklaren, kuureen sun muita, kun se oli niiden kanssa, ja WhatsAppit sun muut. Se näytti mulle tosi paljon, mä opin silti tosi paljon. Ne annokset oli aika kovia, ne oli 2-3 gramman välillä niin kuin ne kuurin loput. Et 2 grammaa on mun mielestä aika paljon. Nykyään mä menen paljon pienimmillä. Niin kuin, että se, mä oon huomannut, että keho toimii paremmin, ruokahalu on parempi. Et jos mä saan pienemmästä määrästä myrkkyä sen tehon, niin se toimii paremmin, koska sitten kun se nostaa, niin tulee haittavaikutuksia, ruoka halutaankaan katoa, ja se ei enää palvele mulle. Että se tavallaan se oikea kohta pitää löytää. Jotkut voisivat olla taas niin saatana tukossa, että ne reseptorit, ne joutuisivat laittaakin kaksin käsin niitä aineita, jos ei pitele taukoja. Niin. Kyllä, kyllä. Se on vain 2-piippunen homma. Mutta sä kävit kisaamassa, sitten sulla oli breikkiä, ja nyt sä oot vähän niin kuin back. Onko sulla nyt jotain suunnitelmia nyt niin kuin tulevaisuudelle, bodauksessa tai elämässä, mitä sulla on nyt menossa, niin kuin, ei aineita, vaan niin kuin elämässä? Siis onhan tässä paljon, että mä oon nyt hirveästi hakenut noihin kaikkiin TV-sarjoihin ja leffoihin ja mainoksiin ja kaikkea, että nytkin mulle tuli nyt just sähköpostissa tuossa eilen, mistä mä en sanonut aikaisemmin niin kuin vastausta, kun mut hyväksyttiin yhteen rooliin, ja niin mä sitten vastasin, että totta kai on tulossa, että sitten ei kuulunut mitään. Mulle teki meinaa yksi semmoinen Tampereen joku media-alan mesta, niin teki mulle sen verran veemäistä, että ne halus mut yhteen mainokseen. Ja sitten kyseli kyydeistä, kun mä sanoin, että mulla ei ole ajokorttia. Että mä liikun julkisilla, mutta jos te ette pysty maksamaan mulle matkakuluja, niin mä voin ottaa vaikka onnibussin tuosta niin stadista ja tulla sitten sinne, niin no ei vastannut mitään, ei kuulunut yhtään mitään. Meni joku viikko, niin niiltä tuli viestiä mulle, että joo, valinta ei valitettavasti osunut sinun kohdalle. Mulle lähetettiin kaikki kässärit ja kaikki niin kuin, että sitä mun roolia varten. Sitten mulle kirjoitetaan tuommoinen viesti. Niin mä olin silleen niin kuin, tämänhetkiselle naisystävälle sanoin silleen, että nyt vittu lähtee noille. Kyllä sellainen rakeviesti takaisin, että älä kirjoita niille mitään. Sitten mä olin, että okei, en kirjoita mitään, vittu, avasi Instagramia vittu, ja TikTokia haukui ihan pystyyn, meni niin tunteisiin. Koska onhan tuo nyt ihan perseesti, että jos sut on valittu, ja sitten yhtäkkiä se perutaankin. Niin kuin käytännössä kertomatta mitään syytä periaatteessa. Ja sitten ton myötä, kun mä hain sit muihin roolijuttuihin, niin sitten niin nyt tuli vähän aikaa, tuli se vastaus, että joo, että sut on niin kuin, haluttaisi siihen rooliin ja tälleen, että onko kiinnostunut, mä oon kiinnostunut. Sitten mä ajattelin, kun niistä ei kuulunut mitään, mä olin, että ei vittu, onko tää taas samanlaista niin kuin, skeidaa niin kuin toi edellinenkin. Mutta sitten niiltä tuli tossa eilen mulle, että ootko halukas vielä niin kuin, tulee ja tälleen, että ne on nyt torstaina ne kuvaukset, niin on menossa. No niin. Mä oon kanssa ollut joskus siellä, että mä olisin ehkä, no en vieläkään pois sulle, mä olisin ehkä halunnut näytellä.
Niin kuin mä vähän muutenkin näyttelen tällaista Testo Timo-hahmoa sun muuta, mä tykkään tehdä komediaa. Ja mä uskon, että mä olisin ollut ehkä hyvä siinä. Mä en ikinä niin kuin tiennyt edes, tai ei se tullut siihen ajatukseksi, mutta jos joku olisi sanonut mulle, Timo, oot sekin miettinyt näyttelykouluun? Mä olisin heittynyt, niin kuin, että joo. Mutta se ei koskaan tullut kohtaan, tiedät sä, niin kuin kohilleen. Mm. Mutta tota, joo, no näyttelyhommat on hauskaa. Joo, ja kyllä mä niin kuin, mulla on ollut aina se, että mä haluaisin ohjata. Mä haluaisin jonain päivänä ohjata jonkun oman leffa. Ja kyllä mä sen, niin kuin, mä oon monta kertaa miettinyt tätä podiskeneen, kun täällä on oikeasti Suomenkin podiskeneessä valtavan kokoisia ukkoja, jotka osaa improa ja tuoda itteensä esille ja tälleen näin. Niin mä mietin, että mikä olisi kaikkein mageinta oikeasti luoda semmoinen kunnon niin kuin Expendablesin tyyppinen oikeasti niin kuin, meistä kehonrakentajista semmoinen kunnon oikeasti räiskintäpätkä, niin kuin se on kunnon toimintapläjäys. Se olisi niin mageeta. Suomalainen. Kyllä, kyllä. Onko meillä olemassa mitään sellaista suomalaista oikeasta semmoista niin kuin, tai niin kuin Amerikan tyylistä leffaa, tiedätkö? Niin kuin mikä se on se? Vareksissa on vähän meininkiä, joo, mutta niin kuin, se on vielä sellainen suomityylinen niin kuin se ohjaus sillä. Mutta onko se Omerta 6, onko se 612 vai 6.12, missä Jasper Pääkkönen, se missä hyökätään eduskuntataloon vai mitä se oli? Omerta. Tai johonkin mä muistan, oliko se Omerta sen nimi. Presidentin, ainakin IMDb, kun kirjoitat, niin Jasper Pääkkönen, niin siellä näkyy varmaan se joku 612 joku. 612. Joku 612, niin. Akulohen ohjelma toimintajalko Ilkka Remeksen romaani, sen pää Jasper Pääkkönen. VTF en ikinä nähnytkään, onko se siis suomen kielellä? Joo, siis siinä on suomen kieltä, mutta puhutaan jenkkeikin jonkun verran, mutta se on niin kuin, että Suomeen niin kuin itsenäisyyspäivänä niin kuin hyökätään johonkin tuommoisen niin kuin presidentin linnaa vai mihin se nyt oli. Mä en kuka muista. Esittää, mutta... Kuka esittää presidenttiä? En mä tiedä yhtään, mä en ole kattonut. Ai hitto, tämä pitää tsekkaa kyllä. Jos siis toihan on C-Morella esimerkiksi, niin toi on katsottavissa. Mä oon itse nyt just pitkästä aikaa C-More-kokeilun pariksi viikkoa, niin se on sarjamuotoa tehty siellä se koko leffa. Että siellä okay. Sen näkee niinku, joo. No, me, mutta ei, ei ole oikein. Suomessa ei ole oikein mitään. Niin, kerro. Niin kuin mä sanoin, että meillä on ongelma noiden suoratoistopalveluja, kun mä oon täällä Brasiliassa, niin ei se paikannus ei toimi, kun mä oon ulkomailla, niin mulle näy jotkut Elisa viihteet sun muut. Mä haluaisin katsoa suomalaisia elokuvia. Mä voin laittaa sulle tosta yhden linkin yhteen mestaan, mistä mahdollisesti voidaan laillisesti voidaan ladata sitä elokuvaa. joo, siis voin, mutta mä en viitti sitä tässä sanoa, kun yleensä kun on sanonut jonkun tommosen sivuston, muista aikanaan, kun oli yksi ihan pirun hyvä sivusto, jonka mä sanoin, vielä tyhmänä mulle soitti. Mä en tiedä, mikä järje. Tai onko mulla hirveät kuurit päällä vai mitä mulla ei ole toiminut pääkoppa. Mutta mä muistan, kun mulle soitti joku Elisa-myyjä. Sitten sanoi, että haluaisit sä, että nyt saisit HBO Nordicin sun muun. Mä sanoin, en mä tarvitse teidän mitään palveluita. Et mulla on yksi sivusto, minne mä meen. Sitten mä sanoin vielä se sivuston nimen. Mä mietin sen jälkeen, että mikä vitun takia mä kerroin sen. Sehän kaadettiin saman tien se sivusto. Sitten siellä on vain isolla lukee, mitä sun nyt pannaan tuomaan. Haluatko nyt se mennä paljon? Tittulu vie se siellä oikein vielä. Ai kyllä, saatana. Kyllä. Joo. Mut ei niinku, ja sitten on nyt ollut niinku totta kai, mitä kyselisit, että mitä niinku on suunnitelmia tai tälleen. Nyt mä oon yrittänyt hakea ihan hemmetisti duunia tässä näin. Että on vähän ollut hiljaista sillä rintamalla. Että mahdollisesti nyt tos ehkä aloitan ovihommat. Niitä tuli joskus aikaisemminkin tehty pokehommiin. Sitten olisi musajuttuja pitäisi niinku lähteä kokeilemaan. Mä oon niin paljon nyt vuosien varrella laulamista harjoittanut, että mä oon siitä oikeasti saanut ammattilaisille kehuja ja tälleen näin, että se on mennyt parempaa päin. Sitä mä oon miettinyt kanssa, että sitä pitäisi jossain vaiheessa kokeilla. Meillä on ollut prokkiksena tuossa mun... Ja sit mua on pyydetty noihin jonkin räppijuttuihin messiin, mutta mä en tiedä, mä en näe itsessäni oikein mitään, että mä rupeisin räppäämään välttämättä. Mä oon ehkä enemmän se, joka voisi vetää niitä korkeita semmosia jotain laulukohtauksia, joo. Peruslaulukohtauksia. Millainen tyyli sun sitten on, niin kuin, mitä sä tykkäsit laulata, musiikkia tehdä?
No, mä tykkään aika paljon laulaa rock'n'rolli. Ja sit mä tykkään laulaa sellaista kasarikkoa. Old school rockia, niin kuin siis Elvis Presley tyylistä. Joo. Ja kaikkea tällaista Michael Bublén tyyppistä ja Frank Sinatraa ja tykkään Johnny Cashista ja Billy Idolin kaksi viimeistä levyä on ollut ihan mielettömiä, niin kuin mä oon digannut ihan helvetisti, niin kuin se tuntuu vaan, että sekin on mennyt vaan parempaa päin, niin kuin, että joo. Better Days on yksi mun meikäläisen lempibiisei kyllä niin kuin tähän tällä hetkellä Billy Idolilta. Joo. Missä päässä asutte vieläkin Vantaalla? Ei, mä asun Maunulassa. Okei. Okay. No. Maunulassa. Millä salissa pyörit nyt? Sitä mä vähän niin kuin ajoin tässä. No nyt mä oon ollut tässä aika paljon niin kuin tässä jäken alueella Mimmin luona. Niin mä kävin nyt tuossa jäken Fitness 247 kokeilin eilen, kun ei tässä on ihan järkyhintaisia noi oikeasti noi kuntosalit. Ja mulla on siihen Fitness 247, mulla on kortti. Niin mä oon niitä vähän kokeillut, että mun mielestä ehkä Stadin puolelle Käpylän Fitness 247 on kaikkein paras, koska siinä on kaikki laitteet niin hyvin laitettu niin kuin vieri viereen, ja siellä on riittävästi malmia ja pystyt tekemään mavet sun muut. Mutta niin kuin mun pääkallopaikka, missä mä käyn aina treenaamassa, on yleensä niin se on Maunulan liikuntahalli. Se on se niin kuin mun semmoinen meikäläisen mesta. Joo. Käydäänkö vähän tuossa Anasta puhutaan? Joo. Joo, ilman muuta. Miten Anan kanssa te olitte ystäviä, kuinka hyvin te tunsitte? Anahan kanssa me tutustuttiin silleen, niin että mä olin Jyväskylän karsinnoissa niissä kehonrakennuskilpailussa 2016, ja mä tein siitä Jyväskylän reissusta, ja sitten mä tein siitä Lahden reissusta, niin mä tein niin kuin videot, ja sitten kun mä tein Jyväskylän, niin siinä oli semmoinen, että nyt me ollaan, mikä helvetti, nyt tuli hirveä aikasolku. Siinä oli, mä sanoin jonkun sellaisen sanan, mikä kolahti sit niinku Analle niin voimakkaasti, että se otti muhun niinku yhteyttä sen jälkeen ja sanoi, että niinku, ei helvetti, että mä en tiedä mikä äijässä oli, mutta niin kun katsoin se sun video, niin mä tykästyin sun saman tien. Ja sitten se alkoi laittaa mulle viestiä, me juteltiin ja siihen aikaan mä olin vielä naimisissa. Ja sitten mä mietin silloin, että mikä tää äijä on, tää Ana, niin kun, että oikeasti tää on vähän eriskummallinen tyyppi. Ja että vittu, että tuntuu, että tulee vähän liikaa iholle joissain keskusteluaiheissa ja haluaa koko aika nähdä, että onko tämä joku stalkeri vai onko tämä oikeasti joku semmoinen, joka haluaa olla ystävä vai fani vai mikä tämä on. Ja sittenhän me käytiin siellä Korsokymillä kuvaamassa ensimmäinen meidän reenivideo. Ennen sitähän mä taisin ottaa Anasta sen, vai otinko mä sen jälkeen sen sairaalahaastattelukeissin. No semmoinen muistuu semmoinen. Joo. Mutta oltiinhan me siis, me oltiin sitten, kun me alettiin Anankaa tuntea, mitä me Anankaa kerättiin tuntea, olisiko me kerättiinkaan me tuntea neljä vuotta. 2016, joo. Onhan siinä, kuusi vuotta suurin piirtein. No. Joo. Kyllähän se niinku, et somehan ei ollenkaan niinku oikeesti pysty antaa sitä ja näyttöä, millaisia me oltiin oikeasti frendeinä. Siis meillä oli oikeasti, meillä oli niinku semmoinen veljeysside, mikä oikeasti veljillä käytännössä on. Jos Analla oli ongelma, mä yritin auttaa Anaa, ja jos mulla oli ongelma, Ana auttoi aina mua. Ja jos mä olin tosi pohjallakin, niin Ana aina puhui mulle järkeä. Et se onnistui aina niin kuin puhua mulle, koska se oli niin elämää kovin kokenut ihminen, niin se oikeasti tukee ihan hemmeti hyvin. Varsinkin mun pikkuveljen kuoleman jälkeen mä olin aika pohjalla, ja siihenhän mä olin pyytämässä Anaa niin kuin, tukemaan mun broidin juttuja ja tälleen näin, mutta sit broidi kerkesi niin kuin kuolla pois. Niin
sit silloin oli, mä olin niin pohjalla, että mulla oli oikeasti semmoinen fiilis, että mä haluan niin kirjaimellisesti tappaa itteni. Ei tää ole elämää, niin kuin, että mä en pystynyt auttamaan mun veljeä ja kaikkea. Saanko mä kysyä, haluatko mennä tuon sun veli aiheeseen yhtään? Kyllä mä haluaisin siihen mennä, että mua niin kuin vituttaa suunnattoman paljon se, että tuntuu, että mä en saa tästä aiheesta niin kuin puhua hevo helvettiikään missään, koska se on mennyt niin viraaliksi tuolla niin kuin somen ulkopuolella kumminkin se asia, mihin mun veli on kuollut. Niin mua niin kuin vituttaa, että mä voin puhua niin kuin siitä, että mun niin kuin saman tien, että kun mä otan esille käytännössä, niin mun mutsi vetää mulle herneet perseeseen, tai sitten mun faijapuoli vetää mulle herneet perseeseen, koska mulle ei ole se, että se on mulle terapeuttista, että jos mä saan puhua siitä, että niin kuin, veli oli mulle, se oli mulle ihan helvetin tärkeä ihminen niin kuin oikeasti. Että voin mä sen avata, että mun veli lähti doopilla, että huumeet vei sen, että Niin siis kyllä mä jotenkin osasin sen arvatakin, että joku se tällainen päihdejuttu siellä sitten on taustalla. Itsellä on siis muutamia ystäviä, jotka on vähän niin kuin tuossa polulla ja on koittanut auttaa, on jopa rahallisestikin tukenut ja muuta, mutta sit, se on vähän sellainen kaksipiipunen juttu, että, niin kuin, että auttanut ja vaikka mitä tapahtuu, niin ne ei niinku, ne ei vaan niinku. Ei ne snaijaa sitä tai tajuu lopettaa niinku. Yksi mun frendi kuoli kerran jo, ja se elvytettiin henkiin ambulanssissa, ja sekään ei saanut sitä lopettaa. Niin sit se on vähän silleen, niin vittuksesta sä nää voit tehdä mitään, tiedät sä, että. Niin. Niin vähän. Se tuntuu vähän pahalle, tiedät, että tässä niinku, kääntää vaan selkä, mutta vittu, mitä mä voin enää täältä tehdä, niinku, että jos niin. Ei sitä itse snaijaa. Nyt mä muistan sen, mun on pakko sanoa tässä näin välissä, mikä se sana oli, mihin Ana niinku, kiinnitti huomioon, mistä tykästyi. Kun mä olin Jyväskylässä, mä sanoin, että nyt me ollaan niin vitun Jyvässä. Ja se oli se, niinku, mikä kolahti Anaa, ja sitten se oli se, että nyt mä laitan tuolle äijälle, jätkälle viestin. Ja siitä se niinku lähti sitten. Joo. Kyllä meillä oli, se oli mahtava. Joo, se oli ihan, siis Analta tuli, me nähtiin Anan kanssa muutamat kerrat, mä sponsoroin sille vähän vaatteita ja Test Originalia ja hyvä tyyppi, siis nää mun pakko siis katsoa, siis Analta tuli siis maailman parhaimmat tekstiviestit, siis, ja se on ihan ok, että mä varmaan luen tässä vaiheessa joku viesti. Katsotaan, vaikka tämä nyt on vähän hämärä, mä katson Ana. Ja tämä tekstiviesti on siis tullut Analta, tämä on ainut tekstari, minkä mä oon saanut Analta. Ja kaikki on caps lockilla kirjoitettu. Mä luon nyt sanasta sanaa, millaisen viestin Analta tuli. Siis, nämä on ihan huippu, nämä on ihan repes, mutta siis. Onko niitä nappeja, dianaboleja ja anavareja? Mikä hinta niillä? Terveisin Ana, 122 kilogrammaa. Se laittoi sen painon, aina kun sen laittoi viestin, niin se kertoo sen painon siinä. Terveisin Big Ana, 122 kiloa. Tai mikä Niin kuin, mä en sit ikinä mitään dopea myynyt tai mitään. Mä tiedän, siis mistä tämä viesti tuli ihan puskista näille, vaan aina hajoissa. Repeili kyllä. Kyllä se mullekin aina välillä on, että onko sulla mitään mulle, että mä tarvitsisin tätä ja tota ja tota. Ja sit mä olin silleen, niin no ei nyt totta. Ja sit mä järkkäsin sille tai tälleen näin. Sit multa kysyi yksi kaveri tossa noin, se sanoi mulle, että olen teidän podiskenessä sun ja Anan videot niinku vittu ihan mielettömiä, ihan huikeita, että se huumori ja kaikki ja se yhteys ja se, mikä niin kuin meillä oli, niin mä sitten sanoin, että mua vituttaa suunnattoman paljon, että silloin kun Ana oli vielä elossa, niin me tehtiin sellaista sarjaa kuin WhatsApp Bros, mistä jengi dikkasi tosi paljon, ja meidän piti jatkaa sitä sarjaa. Me alettiinkin jatkaa, mä tein yhden uuden jakson, editoin sitä, ja sitten meillä oli sitä kuvausmateriaali ihan sikana, niitä tallenteita, mutta sitten mä poistin, kun mun puhelin alkoi viemään niin paljon tilaa, tai puhelimesta alkoi viemään niin paljon tilaa, niin mä yritin poistaa ja tehdä tilaa luurille. Mutta mä oon ilmeisesti siinä vaiheessa, kun mä oon sen tehnyt, niin mä olin silleen, että mulla on pakko olla Anasta oikeasti jotain, vielä niin kuin jotain matskua tallella, semmoista, mitä mä en ole julkaissut. Niin eilen,
kävin mun läppäriä läpi, mä löysin yhden kansion, missä on tyyliin ne kaikki julkaisemattomat WhatsApp-keskustelut, mitä on videoitu. Ja meinasin, että mä niistä editoin nyt sitten muutamat jaksot, mitä nyt niistä saa tehtyä ja kyhättyä. Ja sitten oli meidän tämä korsokymmitreenihomma, niin mä en muista, onko siitä, siitä on jotain kohtia aika moni leikattu pois, niin mä ajattelin, että mä teen, kun Anankaan me kerättiin aloittaa se huumorikahvit, piti tehdä huumorikahvit 2.0, johon olisi ollut tarkoitus ottaa sitten vieraitakin messiä tälleen, niin niin nyt mä ajattelin ennen kuin mä mahdollisesti jatkan sitä sarjaa ehkä silleen niin, että mä oon yksin siinä ja tuun ottaa vieraan siihen aina messi tai useamman vieraan, että mä aloin miettiä sitä, että ei Anaa korvaa mikään, että miksi mä teen jotain huumorikahveja jonkun toisen kanssa, koska ei se korvaa sitä persoonaa, joka siinä on ollut sun messissä tekemässä sitä juttua, vaikka saattaisikin olla hauskaa ja tälleen näin, niin mä ajattelin nyt ennen kuin mä jatkan sitä, niin mä julkaisen yhden sellaisen korsokymimatskun, missä me ollaan kahvikupposten äärellä ja sen voi julkaista nimenomaan huumorikahvit-jaksona. Et siinä oli niin hyvää settiä, kun mä katsoin sen, se oli niin jumalattoman hyvää läppää, mitä Anakin heitti, mä olin, että ei jumala, että on pakko julkaista huumorikahvit-jaksona. Mulla vähän kävi sääliksi, kun Anan vaimo oli laittanut sen ilmoituksen, että Ana on kuollut, niin se miten se kirjoitti sen, niin mulla tuli ihan kylmät väreet nyt, se hämmätti, kun ajattelin sitä. Se oli kyllä jotenkin tosi surullista se jotenkin. Oli joo, siis kyllä se, mä kun kuulin siitä, niin mähän romahdin tyyliin saman tien. Että mä olin ekaksi silleen, että Disa soitti mulle, sit mä olin, että mitä vittua. Sitten mä olin vaan se hetken päästä niin kuin Disalle, mä joudun lopettaa sen puhelun, niin mä purskahdin niin kuin itkuun ja mä olin se, että ei vittu, tää ei voi olla totta, niin kuin, että mitä helvettiä. Anahan voi aika huonosti loppumetreillä, että mä en tiedä todellista, niin kuin, enkä ole ruvennut uuteleen, mä en tiedä todellista Anan kuolin syytä, mutta kyllä mä veikkaan, että suurin tekijä, jonka takia se lähti täältä, niin oli se, että kun sillä oli ne hampaat revitty suusta, sillähän oli revitty 5 hammastakse oli suusta, sullahan on silloin aikamoinen tulehdustila tuolla, että sä saat paranemaan sen ja kaikkea se ikene alueen ja tälleen. No Anahan veti kato siinä rinnalla, niin se veti MK-677 Ibutamoreniin. Ja Ibutamorenin maksimiannostus on jotain 50 mg pro niin kuin kehonrakentajilla. Niin Ana veti sitä 6 nappia, se oli 25 mg sinne napit, niin Ana veti 6 niitä nappia päivässä. Ja sitten se näkyy yhden mun kaverin. Kuusi on 150. 150, niin. Niin sitten se mun yksi frendi näki sen. Niin se sanoi, että Anan reidet oli ihan luonnottoman kokoiset. Että ne oli niin tietsä turvoksissa, sanoi, että nesteisen näköiset ilmeisesti. Ja se oli ihan nestepöhöllä ja kaikkea. Ja mietit, että kun sehän kumminkin, kun toihan peptidi nostattaa sun IGF-1, ja sit se piikkaa sun kasvuhormonituotantoa, ja sit kun sä alat turpoamaan, niin totta kaihan sulla nousee verenpaineet jonkun verran, ja mä oon itse käynyt MK:lla isoissa määrissä, mun isoin määrä on varmaan ollut jotain 100-120 tai jotain, mitä mä oon vetänyt, ja sen jälkeen mä tiputinkin sieltä alas, koska paineet nousi jumalattoman korkealle, ja tuli semmosia ihan järkyttäviä huimauskohtauksia, oikeasti tuntuu, että pyörtyy. Ja sitten se nälkä ja kaikki, niin kun se piikkasi sitä insuliinituotantoa niin voimakkaasti, että tuli niitä, mulla alkoi tulemaan, niin kuin siihen aikaan mä tein välillä noita järkkärihommiikin, niin mä muistan yhdestäkin järkkärivuorosta, kun mä tulin himaa, mä ajattelin, että mitä tää on tää huono olo, niin kuin, ja mulla oli ihan hirveä tuskahiki, ja musta tuntui, että mä pyörryn niin kuin sillä, kun mulla oli tietty dösari, millä mä joudun jäämään pois, mulla oli aikamoinen matka vielä omaa himasta sit kävellen. Sitten mä olin silleen niin, että mitä tää on, niin kuin, ja mä en keksinyt silloin mitään ratkaisua sille, mä yritin niin kuin syödä ja tälleen, eikä lähtenyt se huono olo pois. Seuraavan kerran, kun mulla tuli se, mä muistin, että kun faijalla on diabetes, niin mä muistin, että
mä vedän MK, siinä on IGF-1, joka piikkaa insuliinituotanto jne. Ja voi olla riski siinä, että insuliini tasot laskee esimerkiksi liian nopeasti tai tälleen. Sitten kun mä muistin sen, että mun faijalla on diabetes ja tälleen näin, sitten mä olin silleen niin, että ei, nyt mulla on pakko, mä oon faijalta saanut, aikanaan monesti sain päivitetyn ton insuliinimittarin, mulla oli pakko katsoa mun sokeriarvo. Verensokeri, joo, jep. No. Verensokerit, ja ne oli jossain 3,9 mulla verensokerit. Ja normihan on sen hyvä, niin se on se 5-6 paikkeilla. Sitten mä olin silleen, että nyt tämä selittääkin. Ja sittenhän mä otin äkkiä tuolta jostain kaapista, otin hunajaa ja sitten mä otin kaikkea makeeta. Söin siinä nopeasti ja sitten söin vähän jotain muuta, niin kuin tuommoista hiilihydraattipitoista tälleen. Ja sitten alkoi se oikeasti se niin kuin olo kohenee sit. Mittasi huvikseen verensokeriarvot, ei ikinä noussut niin korkealle, niin ne oli jossain 11 mun verensokerit. Ja sitten mä soitin mun faijalle seuraavana päivänä, mä olin, että ei vittu, jos mun on periytynyt sulta nyt toi satana diabetes. Ihan oikeasti, niin kuin, että niin kuin, ja mä kerroin faijalle ihan vitu huolissa, että nyt seurailet vähän aikaa. Ja mulla ei mennyt millään ne sokeriarvot tasantu. Heittelin ne koko aika jossain. Mulla oli jatkuvasti sokeriarvot 3,9, 3,7. Että mä olin ihan hirveässä huonoissa oloissa. Sitten kun mä jätin MK pois, kas kummaa, kaikki ne olotilat tasantu normaaliksi eikä mitään. Niin kuin. Joo. Mulla on käynyt toi kerran sama IGF-1, mun kaverilla oli. Se vaan sanoi, että oli mennyt treenaa sen kanssa. Sitten se oli, että haluatko kokeilla IGF-1? Mä sanoin, kokeillaan perkele. Sitten se, mä en muista paljon, se oli 75 mikrogramma. Mä en edes tiedä sitä annosta, se on ainut kerta, kun mä sitä laittanut. Ja me otettiin hiilarit siihen kaikki ja sitten laitettiin ne nahkaa, lähdettiin salille. Sitten mun kaveri vaan ajoi siinä autolla. Se selitti koko ajan jotain juttua. Sitten mä vaan, sitten se vaan, onko kaikki hyvin? Sä oot ihan hiljaa. Sanoin, en mä tiedä, vähän jotenkin, en mä tiedä, vähän väsynyt tästä reissusta, kun mä menin mun friendille. Sitten me päästään salille, siitä mä tajun ihan kylmä hiki. Mä romahdan sen lattialle vaan, mä sanoin, että nyt ei ole kyllä hyvin, nyt on joku huonosti. Sitten siis mun keho reagoi siihen jotenkin superherkästi siihen IGF-1. Joo. Ja siitä crashasi meikäläisellä ihan niin kuin, ja mulla meni koko reini siinä. Mä söin hiilaria ja kaikkea, ja siis mä menin varmaan 200-300 grammaa hiilaria, ennen kuin se alkoi tasaantua. Se oli ihan, joo, ihan niin kuin. Okei. Okay. Joo, siis toi, mun piti kysyä sulta, että onko sulla niin kuin kokemusta ollenkaan tosta ylipäänsä niin kuin insuliinista? Siis kasvusta mulla on jonkin verran. Täällä varsinkin täällä Brasiliassa saa niin kuin apteekkikamaa tälleen näin helposti hommattua. Insuliini mä oon kokeillut lyhyitä, varmaan semmosia kuukauden settejä vaan, ja sitä nopeeta. En mä ikin käytänyt insuliinia, en mä oikein tykännyt siitä, ja vähän pelkää, että se keskivartalo lössähtää, ja ei mun keskivartalo muokkaantunut yhtään mihinkään, vaikka niitä on käyttänyt, mutta en ole insuliinin käyttäjä kyllä muuten. En jotenkin pidä sitä niin pakollisena, tarpeellisena, siinä on niin paljon riskejä. Että vähän sama kuin Trembolone, että mun mielestä ilman sitäkin pärjää, niin, tai pitäisi pärjätä. Niin. Pitäisi, että mä oon ainakin itse, niin kuin mä nyt huomasin, kun mullahan on se ihosairaus, mihin oikeasti, niin kuin, musta tuntuu, että sen jälkeen, kun mä sairastin 2 kertaa koronaa, niin mulla ei ole enää mun kaula-alueella, että mun iho niin kuin, ei ole lähtenyt paranee kunnolla, että siinä on tullut joku pigmenttiskeida siihen, että toi MT2 jeesas jonkun verran noihin iho-ongelmiin, mutta mä huomasin, että treeni, niin se tekee niin pahaa mulle niin kuin hallaa mun iholle, että mä en niin kuin, se tekee semmoisen, mulla tulee semmoinen, niin kuin, se tekee mun kaula-alueelle varsinkin semmoisen, ihan kuin joku vetäisi liekinheittimellä koko ajan kaulaa. Että okay. Niin, mä päätin sen, että mä en enää siihen niin kuin koske, koska mä jouduin lopettaa itse asiassa, niin kuin, mulla oli tietty asti, mihin mun piti käyttää treeniin, mä jouduin sen kuurin lopettaa ennenaikaisesti, koska mulla vaan voimistui niin voimakkaasti ne niin kuin haittaoireet siitä. Joo. Oliko muuten analla, niin
oliko se niin kuin hautajaiset tai oliko se käynyt siitä vähän? Sehän se tässä mua kaikkein eniten vituttaa, että mä oon kutsuttu mihinkään hautajaisiin. Joo, kun mä mietin vähän, että ne voi olla vähän kalliit. Mä en kuvittele, että ainakaan ne nyt hirveän masseissa muutenkaan on, että miten se sitten tapahtuu. Mutta niillä oli joku muistotilaisuuskin oli, minne niin kuin kutsuttiin jengi, mutta mä en sano ikinä kutsua sen. Että siinä oli kutsuttu niin kuin porukkaa. Niin en mä ole niin kuin Anna Disankaan enää missään tekemisissä, koska mua niin kuin oikeasti niin kuin vitutti toi tilanne ihan kirjaimellisesti. Ja kaikkea. Ja sitten kun soittelin muitakin, niin kuin Anan läheisiä soitteli mulle ja kyseli Anan hautajaisista ja tälleen näin niin kuin, perhettä soitti mulle, niin mä olin vaan, että en mä osannut sanoa mitään. Mä sanoin, että en mä tiedä, mulla on infottu mitään, milloin ne on. Että joku Facebookissa oli joku ilmoitus, että saattaa olla tolloin ja tällöin. Joo. Otetaan tähän loppuun parit hauskat kysymykset. Mulla on tällainen lista aina podcast-kysymyksiä. Joo. Yksi on, sä saat mennä illalliselle ihan kenen tahansa ihmisen elävän tai kuolleen kanssa. Silleen niin kuin istumaan iltaan ja viettää yhden illan. Ihan kuka tahansa. Sä voit sanoa vaikka 3 ihmistä, jotka tulee mieleen. Yksi on Elvis Presley. Toinen on Frank Sinatra. Ja 3. ehkä James Dean. Mä menin sen Hitlerin kanssa. Mä kysyin, mikä vittu sua vaivaa. Mä haluun tiedä, kuka sua on pannut niin kovaa perseeseen, kun sä oot lapset, sä oot noin vitu fucked up, niin kuin, että oikeasti, mikä vittu sua vaivaa. Niin kuin, mut mä ehkä, jos mä menisin, ei kun venotas, mä vaihdan Frank Sinatran, se on pakko vaihtaa, mun on pakko vaihtaa Johnny Cassi. Niin jos mä pääsisin niiden kaikkien 3 kanssa saman pöydän ääreen. Mut sulla on kaikki sama kategoria. Vaihda nyt kategoria. Ota yksi laulaja. Mm. Ja sit sun pitää ottaa 2 jotain muuta. Yksi laulee, yksi urheilija ja sit... Mikä ketäköhän olisi urheilijoista? Vittu, kun mä tunnen Dorianin. Mä mulla olisi Doriani heti, mut kun me ollaan Dorianin kanssa tälleen, tiedät sä? Se on itseasiassa tuloskin käymään tammikuussa, mutta... Okei. Kyllä mä ehkä sanoisin, että jos kehonrakentajista ottaa vaikka, niin... Mä kyllä ottaisin ehkä suomalaisen kehonrakentajan urheilijoista. Jari Leino on semmoinen, minkä mä haluaisin nähdä face to face. Ja mä oon yrittänyt järkkääkin sen kanssa niin kuin, tämmöistä treeni, niin kuin, näkemistä sun muuta sen yhden tutun kautta. Se olisi ehkä semmoinen, jonka mä haluaisin. Ja kukas se olisi sitten niin kuin 3? Mikä 3 piti olla? Urheilija, laulaja, sit saa olla näyttelijä vai? No ei, ihan se voisi olla vaikka sun pikkuveljes, mutta ihan kuka tahansa, siis Jeesus Kristuskin on vastaus. Jos saa valita ihan kenet tahansa. Tää on nyt, tää on aika kinkkinen, jos saa valita kuolleista. Tää on tosi vaikea, tää on ihan vitun vaikea. Musta tuntuu, että mä ottaisin tohon pöydän ääreen, niin kun... Jos mulla olisi siinä Leinon Jari ja mulla olisi siinä oikeasti Elvis Presley esimerkiksi siinä pöydän ääressä, mä ottaisin siellä Anan mun kanssa. Se olisi varmaan se. Koska Ana tykkäsi niin paljon, sekin tykkäsi Leinosta, mitä mä muistelen. Se tykkäsi rock'n'rollista, tykkäsi Elviksestä ihan sikana, tykkäsi tosi paljon samanlaisesta musiikkikategoriasta kuin minä. Ja me puhuttiin monesti sitä, että meidän olisi pitänyt lähteä skebaa soittaa kimpas ja laulaa ja tälleen näin, mutta se aina jäi puheen tasolle, että Anahan homma sittelee skeban ja kaikki, niin kuin, mutta sitten se jäi vaan puheen tasolle. Mutta siis toi on ehkä se, minkä, ja jos mä Elviksen kanssa istuisin saman pöydän ääressä, mä kysyisin Elvikseltä tälleen näin, että miten vitussa sun kroppa kesti niin isot määrät niitä huumeita noinkin pitkään? Kun Elvis, ei käyttänyt huumeita. Niin, sehän ei käyttänyt. Mä kysyisin vielä Elvikseltä, niin kuin, että miltä se tuntuu, kun joka ikinen nainen täällä planeetalla on ollut nussia sua. Niin, kyllä toi on kans se justiin, että niin kuin, se oli kyllä ikäinen jälkeen. Tiedätkö muuten, tää on muuten diippi juttu. Mä muistan, mä katsoin mun mummin kanssa
jotain sellaista konserttia, ja Elvis oli semmoisessa niin kuin pyöreessä, tällaisessa niin kuin pöydässä, ei anteeksi pöydässä, vaan niin pyörilava, ja 360 astetta oli, ja ne oli niin kuin käytännössä kaikki naisia, ja ne itki ja yritti kurkottaa siihen. Comeback 68. Varmaan, taisi olla se. Oli. Ja mä katsoin sitä mun mummin kanssa. Ja sit mä kysyin mun mummilta näin, ja mä oon tietysti 6 tai 7-vuotias. Mä en ymmärrä, mitä mä oon kysynyt tämmöisen kysymyksen. Mä kysyin mun mummilta, että oliks Elviksellä vaimoa? Sit se vaan sanoi, että oli. Mä sanoin, että miksi se on naimisissa yhden naisen kanssa, kun se saisi noin kaikki naiset samaan aikaan? Sit mun mummi vaan vastasi. Mun mummi vaan hetkenkään hiljaa sille, se olisi vittu, kyllä pojalla on kyllä järkeä päässä. Ja sit se vastasi vaan, älä huoli, Timo, ei se avioliitto sitä estänyt, niin kuin sanoin. Mutta siis se oli oikeasti, se tulee esille siinä Comeback 68. Suosittelen, vaikka ei olisi niin kuin mikään Elvis-fani ja tälleen näin, mutta se jätkä, joka näytteli Elvistä, niin siis se teki mielettömän roolityön. Se tulee saamaan tänä vuonna aivan varmasti, ensi vuoden alussa on Oscar-gaalat, niin tulee saamaan oskareita, siitä on ollut juttuun, ja Tom Hanksikin varmaan saa Parkerin roolista oskareita, niin no, se jätkä oli harjoitella. Katsotaan niin. Sitä klippiä tästä nopeasti, onko tämä se? Siellä on just siitä Comeback 68 klippiä. Joo, taitaa olla just tämä. Just tämä, kyllä. Joo, se on Elvis, niin kun, siinä tuodaan esille se, että sellaisiakin juttuja, mitä ei ole tuotu niin kuin Elviksen elämästä silleen, niin kuin millään videoille esille, niin siinä just siinä elämänkerrassa tuodaan esille, kuinka likaisia temppuja teki sille Prisillallekin, sille sen vaimolle, että kun oli toi Comeback 68, niin se vaan yleisesti saattoi ottaa jonkun muijaa ja imutella sitä muijaa tai jotain, antaa pusui sille. Ja vittu toi äijän pannu, huhhuh. Niin on. Huhhuh. Mutta on silloin ollut hyvä. Saatana. On silloin ollut, mutta on silloin ollut hemmetin hyvät oikeasti niin kuin esikuvat itsellään kanssa. Et senhän suuri esikuva oli, niin kuin, että Elvis halusi aina olla näyttelijä. Mullakin on ollut aina se, että mulla ei ole kehonrakennus oikeastaan ollut ikinä se mun juttu. Mä oon kiahtanut aina kamppailulajit, mutta ikinä mua ei laitettu mikään kamppailulajeihin. Olen myöhemmin miettinyt, että menisin, mutta sitten mä oon miettinyt sitä, että kun mussakin on se impulsiivinenkin puoli, niin haluanko mä välttämättä, että sitten pitäisi olla jotain rauhallisempaa. Ja sitten just tämä laulaminen ja näytteleminen on kiinnostanut mua, niin Elvikselläkin oli se, että sitä kiinnosti näytteleminen tosi paljon. Myös, että se halusi Hollywood-tähdeksi. Mm-hmm. Ja sen suurin esikuva oli Marlon Brando. Että sehän pukeutuikin vähän samalla tyylillä kuin Marlon Brando nuorena, ja sillähän on se yksi roolikin, missä silloin sellainen nahkatakki päällä ja noi farkut ja prätkällä ajaa samalla tyylillä, samanlainen kotsakin päässä kuin Marlon Brandolla. Ja joo. Että jos mä saisin ottaa 3 henkilöä, niin mä vetäisin ihan vitun ralliksi tähän. Mä ottaisin Hitlerin, Jeesus Kristuksen, Mike Tysonin. Sitten ei tarvitsisi, mutta hei, vähän, muuten kova siinä vähän alkoholiseen pöydälle, vähän katsoa, miten se ilta etenee sitten. Sitten vaan se popkariin katsoa, että mitä tästä tulee hyvä setti. Ei saatana. Joo, toi olisi kova. Mutta jos mä olisin saanut musiikkipuolelta valita kaikki 3, niin ne, mitkä mä sanoin, niin mä olisin syystä ottanut siihen. Mä olisin kysynyt niiltä kaikilta vaan, että miten jumalauta te kestitte noin pitkään? Säkin Johnny Cash vedit sitä kokaiinia kuin sieli niin kuin ihan oikeasti. Ja sama oli täällä Ray Charlesilla. Ray Charles ihan veti, sehän siirtyi sitten heroiiniin mun muistaakseni loppujen lopuksi, johon se sitten taisi, mä en tiedä oliko se syy kanssa, että sitten loppujen lopuksi se pumppu petti, vai kuoliko se vaan niin kuin vanhuuteen, mutta joo. Mielenkiintoisia kyllä niin kuin persoonia, että ei voi muut sanoa. Ootsä muuten, tuli elokuvissa mieleen, ootsä nähnyt sen Punttikomeria? En, sen mä haluan. Mä just eilen itse asiassa mietin sitä leffaa, että se pitäisi nähdä kyllä. Joo, eikö muu tuli kanssa mieleen, että se Elmeri, se yksi niistä näyttelijöistä, niistä veljeksistä, niin se on tulossa seuraavaksi podcastiin vieraaksi. Sen tänään seuraavassa jaksossa sitten Elmerin pääsee sitten kysymään, mutta se on kaikki, ketkä on sen nähnyt, on kehunut sitä. Mä en vaan pääse katsomaan sitä mitenkään. Mehän sponsoroitiin ne vaatteet, tai tosi paljon vaatteita sinne
Okay, sen leffaan, okay. Että siellä näkyy raitahousuja paljon päällä. Joo, joo. Meikän logo on siellä koko ajan leffassa, on se nyt siisti juttu. On, on, todellakin. Eikö, ja tota, niin, oliks, muistaanko mä väärin, että savolaisenkin Marko vilahtaa siinä leffassa? Ainakin mulle sanottiin, että savolaisen Marko, niin se, että siis tälleen mulla on kerrottu, että savolaisen Make, niin se on Supermas vai joku Megaway, että se on, niin kuin, se on siinä hahmona. Sitten siellä on kaikki kuka löi jouluna jutut sun muut. Että se on niin kuin, siellä on kolme bodyskenen sisäistä läppää. Sitten mä meinaankin, että mä halusin nähdä se, että onko siellä joku mun slogan tai joku mun heitto siellä kanssa välissä, tiedätkö, joka on niin kuin poimittu, että mitä kaikkea edes tajuu. Niin. Että siellä on semmoista niin kuin inside-läppää tosi paljon kuulemma, mitä vaan bodyskenen ihmiset oikeasti tietää. Niin tämä on niin kuin, tota, siinä mielessä. Mutta toikin oli, täytyy sanoa, että oli oikeasti kova, minkä viestin mä sain Annan kuoleman jälkeen yhdellä tosi vaikuttavalla somepersoonalta, joka on näyttelijä. Mä oon itse seurannut sitä aika aktiivisesti silloin sarjassa, jossa se näytteli alkutaipaleella, kun tuli katsottua silloin, kun ne jaksot oli vielä ihan ok, kunnes se meni ihan paskaksi, niin kuin salkkarit. Niin, niin tämä salkkareitten se, joka näytteli sitä Joonata, niin se Markku Pulli. Joo. Niin kun sehän on tehnyt sen, se on se Roinatan biisi oli se, mikä se teki sen Matin kanssa silloin joskus aikana. Ja sit se laittoi mulle viestiä, että mun on pakko kysyä jätkältä, että paatko pahitteeksi, että jos niin kun, me mainitaan Sut ja Ana meidän uudessa räppibiisissä. Ja sit se laittoi mulle ne sanat sieltä, niin se kappale, se, siinä mainitaan PT Vatanenkin. Niin siinä kappaleessa on se Roinatanin ja Matin se Sali Sika on se biisin nimi. Niin siinä mainitaan mut ja niinku Möykky ja Ana. Et se oli okay. Kyllä, se oli on, onko se julkaistu siis se biisi jo? On julkaistu, okay. On. Sali Sika löytyy, kun kirjoittaa tubeeni. Niin. Okei, okay, täytyy kuunnella. Joo, kyllä. Okei, okay, seuraava kysymys. Otetaan kaksi lajivaihtoehtoa, sun pitää valita kahdesta lajista. Haluaisitko sä olla ammattikoripalloilija vai ammattijalkapalloilija futis? Ammattikoripalloilija, koska mä oon siinä ollut aina ihan törkeä hyvä. Nyt viimeksi, kun mä oon pelannut sitä, kun mä en vuosia pelannut, niin mä huomasin, että taidot on ruostunut, mutta mä olin ennen koriksessa ihan hemmetin kova. Korissa on mun mielestä paljon siistimpi laji, se on niin kuin tosi skillilaji mun mielestä. Ei futis, ihan kuin futis ei olisi skillilaji, mutta siis niin, mun mielestä se on paljon hienompi niin kuin laina. On, koska jalkapallo on suuremmilta osin loppupeleissä, se on yhtä näytelmää. Siinä kohti, kun oikeasti vastapuolen joukkue alkaa esimerkiksi olla johdossa, niin sitten aletaan tekemään niitä, että toi kamppas mut, ja se alkaa olla sitten semmoista näyttelyä suuremmilta osin. Että niin kyllä mä sanon, että toi koripallo on mun mielestä, se on niin kuin enemmän semmoinen herrasmieslaji tietyllä tavalla, vaikka siinäkin sikaillaan, mutta kyllä se on mun mielestä, se on siisti. Varsinkin ne kaikki gledjut, missä olisi mikä joukkue tahansa, niin on siistit ne kaikki paidat ja kaikki ja tälleen näin. Niin kyllä mun mielestä joo. Koripallo. Ja ne on siistimpi fysiikka mun mielestä kanssa koripalloilijoilla. No näyttää. Oh, no, ehdottomasti joo. Oh. Ja okei, sitten. Dennis Rudman oli kova aikanaakin. Joo, kysy vaan. Baletti vai taitoluistelu? Mä ottaisin ehkä varmaan baletin. Ei, taitoluistelu. Neillä on paljon parempi perse taitoluistelu. Balettilaiset, ne on semmosia anorektikon näköisiä pikkutyttöjä. Taitoluistelu on jumalaton perse, joka on nähnyt. Joo, ja siis kyllä mä sanon, että kyllä, niin kuin, kyllä mä tykkään katsoa taitoluistelua. Se on oikeasti sellainen, mitä mä tykkään. Joo, mäkin katson aina sunnuntaisin katsoa aina ne finaalit mun jaksa. Joo, siis mä tykkään katsoa taitoluistelua. Se on ihan mieletön niin kuin laji, mutta niin kuin, että jos pitäisi valita niin kuin käytännössä, vaikka sanotaan harrastuksena, että sun pitäisi itse valita harrastuksessa, niin mä ehkä siinä määrin varmaan valitsin baletin, koska se puoltaa tietyllä tavalla myös sitä kehonrakennusta. Tietyllä tavalla. Sehän niin esimerkiksi Pumping Ironissakin, niin siinä hallissa oli balettitanssija, joka opetti. Joo, mutta kyllä taitoluistelija on kanssa esiintymistä koko ajan. On, en mä sitä sanokaan, en mä sitä väitäkään. Siis se on mieletöntä se esiintyminen. Kaikki ne kiaput sun muut, mitä ne tekee. Ja
Kieput sun muuten ei ymmärtä mitään laista. Hirveät analysointi asiassa, mistä ei mitään hajuta. Ei mitään. Hormoni hörhettä on tässä puhumassa baletista. Oi, oi, oi. Kyllä. Okei, aletaanko laittaa wrappi? Meillä on hyvin yli tunti matskua sisällä. Kiitos Tuomo. Onko jotain, kiitos. Sun Instagramit näkyy tuolla alhaalla, onko jotain toivotuksia, TMS, viimeisiä sanoja yleisölle? Ottakaa nyt jumalauta se mun YouTube joskus haltuun, että ne satanan shadowbannit lähtee helvettiin sieltä. Saako YouTubeenkin shadowbannejä vai? Saa, ja mulla on ollut ilmeisesti sen jälkeen, mä sain vissiin sen shadowbannin sinne, koska mulla oli aika brutaali video siellä aikana. Semmoinen video, mikä kesti joku, kestiköhän se 2 tuntia. Mä vedin suoraan live-lähetyksessä, niin mä löin hauikseen injektoidusti niin antibioottiin, penisiliiniin. Ja sehän meni tukkoon se ruisku. Kun se oli niin sakkaantuvaa, niin lensi kattoon, ja siis se oli kunnon tie, että se oli oikeasti sen show-video. Ja sehän niin kun saisi podiskennessä, se tuli ihan sika, varsinkin ne kaikki ylilautoihin, muihin se meni ihan törkeen viraaliksi. Ja sitten hän 3 vuotta se sai olla siellä, 3 vuoden jälkeen mulle tuli niin kuin viesti, että joo, että sun video on, YouTube niin kuin poisti sun videon, että se, että siitä on tehty joku ilmoitus tai joku siitä videosta. Ja sen jälkeen tapahtui sitten ne shadowbannit, että mä niin kuin, mulla on nyt junnannut yhdessä ja samassa melkein tilaajat, että aina joku on tilannut ja sitten se on vaan junnannut siinä. Mulla tapahtui toi Instagramiin. Me puhuttiin ajahuaskasta, joka oli vielä täysin laillinen asia. Ja siitä mulla tuli niin kuin IG:seen, tuli shadowbanni. Se oli kuin 1,5 vuotta, sitten se lähti pois, mutta ei se niin kuin, se mun IG ei ole kasvanut, se on se numero pysynyt samassa sitten niin 2 vuotta sen jälkeen. Ja siihen asti sitten niin kasvoi, sitten se tuli ja sitten se niin kuin jämähti siihen, että Instagramin kanssa mä oon vähän niin kuin menettänyt toivot, se kanava bännätään mut joskus sitten pois. No mulla oli sekin bännättynä, ja mulla oli myös bännättynä toi mun TikTokkikin jossain kohti, yksi TikTokki mut suljettiin, mä en tajua sitä, että minkä takia, mikä video siellä oli oikeasti loppujen lopuksi sellainen. Mä oon heittänyt aina, kun mä vein yhden videolla matkin vähän uniikkiin. Mä mietin, että oliko se nyt se, että ei voi olla niinku tommoset jutusta. Ja mutta en tiedä sitten, niinku, että minkä takia se lähti pois. Ja sitten kun mä jatkoin toisella tilillä, mä olin sen aikaisemman tilin saanut tosi hyvin nousuun. Mä otti päähän, kun mä joudun aloittaa sitten niinku nollasta. Mutta sitten kun mä sain sen nousuun jossain kohti, sitten mä huomasin, että sekin jämähti, että se ei meinannut nousta minnekään. Nyt se on lähtenyt niin kuin nousuun, että sieltä on vissiin lähtenyt ne shadowbannit pois. Samaan niin kuin on lähtenyt tuolta, alkaa lähteä tuolta Instagramista, mutta YouTube on edelleen vähän semmoinen, että... Joo. Vitu, ei mitään saa sanoa, muthan bännättiin Twitchistä kokonaan pois. Ei mitään varoitusta. Toi on niinku, mun mielestä niin paskaa. Vitun muun pitäisi olla ihan oikeasti. Niin, mun mielestä ihmisellä pitäisi olla sananvapaus niin kuin oikeasti asioista kuin asioista. Niitä siis niin kuin, puhutaan, jotkut aina sanoo, niin kuin, että missä on sananvapaus. Että esimerkiksi se ei ole ok mun mielestä, että joku tulee kommentoimaan vaikka sun kanavaa johonkin kommenttikenttään. Se on sun kanava, se ei ole mikään julkinen keskustelupalsta, se ei ole mikään sananvapauden harjoittamispaikka, mutta jokainen saisi omalla kanavallaan mun mielestä sanoa omia mielipiteitään. Niin kuin, se ei tavallaan tarkoita toisen, että toisen on turha tulla sabotoimaan toisen juttu, että sen mä nyt ymmärrän, niin kuin, että se ei ole fine, tiedätkö? Mutta jos sulla on oma juttu, missä sä haluat sanoa, mutta sitten taas on community guidelines, että no tämä ei hyvä lapsille ja tälleen, niin esimerkiksi. Mutta tuolla munkin TikTokissa, niin voitko kuvitella, että meni aika viraaliksi yksi video siellä nyt hiljattain. Semmoinen video, että me tehtiin läpällä friendin kanssa salivideo, kuvattiin, jossa mä improsin yhtä toista salityyppiä, joka teki ojennuksia silleen ihan
ihan mielettömällä ketkutustavalla sun muuta, että me tuotiin vähän siihen sitä huumoria, niin sit vettiin jengi ihan törkeen kuumaa. Mulle tuli niin, kuin niin hirveet vihaviestejä sieltä, niin kuin, ja mun haukuttiin, ja sit kun mulla oli kato treenileikkiä sit jalassa, niin mä oon joku balettitanssija, ja mulla on niin kuin naistenhousut jalassa. Mä sanoin, että jos mulla olisi naistenhousut jalassa, niin näissä ei olisi munapussi. Että jos niin kuin ihan siitä lähdetään, että nämä on ihan miesten trikoot kyllä, mitkä mulla on jalassa. Et tota niin, ja se oli semmoinen, mutta sitten mä päätin vaan, että en mä jaksa, niin kun, että mä teen vanha-aikaisen kikan, minkä mä oon aikanaankin tehnyt. Mä poistan, ja sitten jos mä katson, että se ei ole mikään aktiivinen tyyppi muutenkaan, mä estän sen myös. Mm. Niin se on niin kun, poissa mun silmistä, että niin kun, luokon sit uuden, mutta mä poistan senkin sitten. Et en mä, niin, kun... niin, mä blokkaan ykkösellä kanssa. Siis, esimerkiksi mä saan 200-300 viestiä päivässä. Mä käyn kaikki läpi. Mm. Ja siellä on varmaan 10-15 viestiä, missä lukee vitun hamo, tiedätkö, tällainen. Mm. Niin se kuluttaa mut aikaa ja energiaa. Jos ei sulla mitään viisaampaa sanottavaa, niin en mä tarvi sut viestejä. Että sä tuu luultavasti ostaa myös mun palveluita, joten minkä takia mä pitäisin sut siellä. Sä oot täysin turha olento mulle, eli bänniin vaan. Niin en mä saksa, että jos on joku semmoinen pienet lihakset, bänniin. Ei se sillä, että se joku sanoo, mun lihakset on pienet, että se loukkaisi mun tunteita, mutta mä en halua tuhlaa mun aikaa noin turhamaisuuteen, niin kun mulla on parempaakin tekemistä, kun lukee tuommoisia viestejä. Niin se on semmoista, joka päivä joku 10 bänniä tulee mulle snappiin, laitan, että se on vaan sitä someduunia, että sä joudut vähän niin kuin kartoittaa sitä lammaslaumaa. Niin, niin. Mutta on toi niinku TikTokkikin mun mielestä, kun mietitään, että se on kumminkin semmoinen kanava, missä luodaan sitä komediaa ja sitä niinku hauskuutta. Ja se, että jos sä jostain nyt teet jonkun imitaation, niin miksi sit pitää vetää niinku herneet hanuriin? Mä en ole ihmisenä esimerkiksi. Se on ongelma se, että niin helpot ajat luovat heikkoja ihmisiä. Ja me eletään tosi helppoa aikaa. Ihmiset on niin herkkiä nykyään, että ihmiset loukkaantuu jopa omasta sukupuolestaan. Niin kuin, että sä voit sanoa, että sä oot poika. Mä oon, niin kuin, että wow, että, niin kuin, että sun oma sukupuoliliike on sulle semmoinen, että sä loukkaannut. Se on niin kuin ihan, tähän ihan älytöntä tämä nykymaailma. Niin kuin, että kaikkia pitäisi paijata vaan. Ja... Kyllä. Ja mistään sä et saa sanoa mitä omaa mielipidettä. Niin kuin esimerkiksi mitä tulee niin kuin seksuaalisuuteenkin, niin sieltäkin suunnalta, jos sä lähdet puhumaan jotain, että sä puhut vähänkään väärää sävyä, vaikka sä et ole millään tavalla olisi seksuaalisesti kielteinen kenenkään, oli ketä persona tahansa, millainen tahansa, niin sit, sieltä kun lähtee, jos sieltä sanot jonkun väärän sanan, niin sä oot heti kun oot niinku niiden vihaaja tai jotain muut vastaavaa. Tai sitten niinku monesti vedetään tämä rasistikortti niinku esille. Heti jos sä vähänkään jotain niinku mainitset vaikka jostain tämmöisistä tukirahoista tai jostain muusta, niin heti saman tien, että sä oot rasisti. Mm. Niinku, se on niinku aika yleinen. Niinku, tämä on hyvä esimerkki. Kun ei ole sellaista. Kun mä olin silloin... Kun korona alkoi, mä olin Espanjassa, mä menin tapaan Dorianiin. Ja mä tein sitten videon, kun oli lockdownit ja näin. Ja mä menin niin kuin tyhjille kadulle kuvaamaan. No tällässä täällä nyt on, kun niin kuin kadut on ihan tyhjiä. Mä menin rannalle sille ketään. Mä olin ainut koko Marbellais kadulla, tiedätkö tyyliin. Niin jengi laittoi semmosia viestejä, että vitun ääliä, toivottavasti sä kuolet tuohon vitun tautiin, kun sä et osaa noudattaa noita saatana säännöksiä. Ne säännökset on siellä tarkoituksella. No, mitäköhän luulet? Jokainen ihminen, joka kirjoittaa jotain tällaista mulle siellä, niin luuletko sä, että ne on nyt edelleen noudattanut kaikkia näitä säädöksiä ja pitää maskejaan päällä ja pesee siellä käsiä ja menee ottaa se 5. boosterin rokotteen? Ei, nyt ne on herännyt siihen, mutta ei ne todellakaan tullut pyytää anteeksi, että hei, sori Timo, anteeksi, kun mä olin idiootti. Sä olit vittu oikeassa koko ajan, koska silloin mä sanoin niin silleen, wake the fuck up, people. Tää haisee aika paskalle, eikö kukaan muu haista tätä? Niin kuin, mut silloin mua kivitettiin ja mua haukuttiin niin rumasti somessa. Niin kuin, ja mä jätin ne kommentit sinne tahalleen, koska mä ajattelin, no ootellaan pari vuotta ja katsotaan sitten. Niin kuin, että ei vittu varmastikaan yksikään kommentoija todellakaan niin kuin, noudattanut niitä rajoitteita, pysynyt poissa saleilta, pysynyt poissa, niin kuin, ei todellakaan. Mutta kyllä mä sanon, että kyllä mä veikkaan, että nytkin tämä, mä en oikein usko tähän, että Suomi taistelee oikeasti sähköstä, vaan Suomella on niin jumalattomat velat päällä tällä hetkellä, niin tämä on taas Suomen joku keino, että saadaan vähän, tiedätkö, hallittua taas niin kuin tätä väestöä, niin kuin just, että lähtekää mukaan tähän, että älkää kuluttako näin paljon sähköä, ettei Suomen sähkö lopu ja tälleen näin, niin mä en oikein tähänkään usko, mä veikkaan, että tämä on taas jotain näitä, niin kuin
salaliittojuttuja. Mä oon niin tyhmä, mä en edes tiedä tuosta mitään, mutta mikä vitun takia ne olisi tuotu sieltä turve-energia pois? Eikö se nyt ollut just niin kuin, että me niin kuin menetettiin yksi sähkön tuotanto tuolta basically? Niin kuin, eikö se ollut ongelma siinä, että ei toi nyt hirveän hyvin ole mennyt kyllä tuolla? Ei. Tämän vuoden puolella on just puhuttu sitä, että joissain paikoissa jopa niin kuin mä oon huomannut, niin yöllä ei ole esimerkiksi niin valot päällä, katuvalot esimerkiksi, ne on sammuksissa, joku katu on ihan täysin pimeänä, ja, niin eihän tuommoisessa niin kuin, tosi kiva kävellä tuolla, no, että koska jos nämä rupeaa niin kuin oikeasti tälleen säätelemään niin kuin sähköä, niin sinulla täällä on aina joku kättä pidempi mukana jossain kohti, kun tiedät, kun joku hyppää jostain puskasta sun päälle tai jotain. No. Joo, hei, kyllä se alkaa mennä tuohon luolamiesaikaan, kun hän on joku meme, kaikki on varmaan sen nähnyt, missä on se, että suomalaiset on vetäytynyt takaisin luoliin, eihän nuotiota mitään, ja sitten näyttää nyt hyvää esimerkkiä muulle maailmalle, niin eiköhän nekin seuraa kohta perässä, kun me suomalaiset eletään tällä, niin kohta se on, ei teillä ole vittu sähköä tuolla, ei teillä ole lämmityksiä, niin te olette kohta siinä luolamies maailmassa taas. Niin, kyllä. En tiedä, kyllä. Ehkä se hallitus vaihtuu sitten seuraavissa vaaleissa toivottavasti. Toivotaan. Tuomo johtamaan. Mulla on joskus heittänyt joku läpällä, kun mä menin Kike Elomaat haastattelemaan. Yksi frendi heitti mulle ja sanoi, että menisit sä haastattele Kikeä. Ja se ei silloin mennyt maaliin se haastatteluhomma. Mä sitten järkkäsin itse jossain kohti jotenkin Kikeä yhteyttä. Ja silloin sen puhelun aikana, kun se frendi sanoi, että menet Kikeä haastattelee. Ja mä sanoin, että en mä tiedä joku politiikko, vaikka onkin niin kuin Missis Olympia ja tälleen näin. Että mä mietin sitä, että sitten se oli vaan silleen, että lopetan. Niin kuin, että, mä sanoin, että se politiikka kiinnostaa pätkän vertaa. Että mä voin mennä kyllä niin kuin tyyliin, niin kuin, tiedätkö, urheilijana haastattelemaan sitä ja tälleen näin. Mutta sitten se oli vaan, että Tuomo, älä sano politiikalle koskaan ei. Niin, sä et voi ikinä tietää, jos sä itse oot siellä, niin mä oon silleen, että jep. Niin kuin, että. No mä sanoin, että jos mä johtaisin Suomeen, niin kyllä asiat on aika pitkipäin vittua. Ei teillä menisi hyvin, jos mä päättäisin siellä saatana. Niin. Läskit joutuisi ihan ensimmäiselle keskitysleirille. Ei helvetti. Tai sitten samanlaiset semmoiset, tiedätkö, mä en tiedä, ootko nähnyt sen vanhan animaatio, joka sai Oscareita, Wall-E, missä ihmiset oli niitä. Se on hyvä. Se on tosi hyvä, niin siinähän ne ihmiset on semmoisessa niin kuin munakupin sisällä istuu ja sitten vetää pillistä ruokaa. Eikö se ole vähän mitä tämä korona-elämä oli, että ihmiset oli sieltä katto telkkareissa vaan ja ei niin kuin voinut mennä. Kyllä. Ajatus. Oli joo. Mutta joo, laittakaa Tuomon YouTube-kanava, seurataan kaikki tiedot, näette tuossa Tuomon alapuolella, Tuomon IG, Tuomon YouTube, oliko sulla muita? TikTokki on. TikTokki. Niin kuin, joo. Description boxissa on vähintäänkin loput Tuomon tiedot, joten laittakaa sieltä Tuomon seurantaa. Kiitos Tuomo, kun tulit vieraaksi. Ja otetaan uutta settiä, jos ihmiset tykkäsivät tästä jaksosta. Eli ihmiset, jos tykkäsitte tästä episodista, kommentoikaa kommenttikenttää Tuomo takaisin, niin laitetaan toinen jakso tulemaan. Mahtavaa. Kiitoksia Tuomolle ensi kertaan. Kiitos. Yes. Tässä videosarjassa syyt, minkä takia jokaisen kuuluisi poseerata, mikä on poseeraamisen idea, minkä takia poseeraaminen on tärkeää meidän kehityksen kannalta, sekä miten me poseerataan keharakennuskilpailussa ja miten me tehdään poseerauksesta se siirtymä seuraavaan poseeraukseen. Me tehdään poseerauksia ja me useasti huomataan ne heikkoudet ja sitten me tiedän, että mun pohkeet on huonot, mun pitää alkaa panostaa mun pohkeisiin. Ja mä vähän huomaan, että yritän tuntea mun latissimustorsia ja mä yritän peittää tätä väliä mahdollisimman hyvin. Ja silloin mun käsi voi nopeasti dominoida sitä poseerausta, joka ei ole tämän poseerauksen tarkoitus. Jos sulla on vaikka hyvä vastus lateraalissa, niin sä haluat tuoda jalan esiin samalla tässä. Mä sä teet näitä liikkeitä, sitä luontaisemmiksi se tulee. Jos mä teen poseerauksen näin, niin mun selkä näyttää paksulta levälle. Kun taas, jos mä vien kädet yli liian pitkälle, multa katoaa paksuus, mutta leveyttä tulee. Eli sä oot löytää sen kultaisen keskipisteen.
mihin sä haluat jättää sen vuosirakkuksen? Thank you.